ja punaiseen kulmaan Onni Melanen Helsingin yrittäjätalolle. Ja siniseen kulmaan Jaro Maunula Oulun kamppailuklubi. Jatketaanpa meidän tukijoiden nimiä. Maarakennus Jonne Alakiuttu, OAK, Ollikainen, OMV, Pekant Oy, Pyörä Sukala, rakennuslasi ja rakennuspalvelu Ervasti. Ja joskus taas lisää, näitä riittää. Ei jää, jää. Tuolta sitten löytää voittaa.
erä päättyi, punaisen kulman Onni Pelanen edustaa siis Helsingin nyrkkeilytallia HLT. Ikähänsä on 18 vuotta, ottelumäärä 5. Valmentajana Mauri Seederlö. Saavutuksena on Tinskan kultaa viime vuonna ja kultahansikas turnauksen hopeaa niin kuin käy viime vuonna. Harrastuksena nyrkkeilylliseksi lenkkeily. Ja luetaan tässä välissä muutamat tukijat lisää ravintolla pikakonttia, vaan ruokina muuten kaikki kilpailijat ja toimihenkilöt. Eli ja tänään Rengas Heikki, SSAB, Sauna Lautta, Savikko Oy ja Sähköliikettiin Audio. Alustaja Kehästä. Thank you.
Heti duuni. Vai ne kovat oikeasti. Ja arvoisa yleisö, tämän ottelun voitti tuomari keskeytyksellä kolmannessa erässä punaisen kulman onni.